Hei, mun nimi on Mehmet Etemai ja mä pelaan SJK:n edustusjoukkueessa. Se mitä syrjintä tai rasismi on, niin se on jokaisen omalla käsitteellä oleva asia, että siihen on vaikea ottaa kantaa, että mitä se tarkalleen on, mutta pitäisi olla todella matala kynnys ottaa asia esille, jos on itse kokenut sitä, että on tullut syrjinnäksi tai jotta on kokenut rasismia. Itse voin sanoa aika rehellisesti, että todella vähän on kokenut rasismia, varsinkaan niin kuin jalkapallokentällä. Että jotain semmoisia hauskoja huutoja on kuullut nuorempana. Kotkassa tuli ihan hauska huuto, kun se huudettiin oregano, niin siinä niin kuin sitä naurattiin itseäni, mutta ehkä nykypäivänä niin sekin olisi jo vähän isompi asia, mitä se oli ehkä ennen minulle. Että itse menin mukaan myös siihen, että nauroin sille asialle, mutta ei onneksi sen enempää, että on aika vahva persona ja tietysti luonne tai semmoinen, että on tullut kuori, mikä sitten auttaa siihen, että ei ole välttämättä tajunnut, että joku asia on voinut ehkä ollut syrjintää tai rasismia, mutta ei nyt tule ihan heti mieleen, että olisin kokenut kentällä sellaista. Mä koen, että siihen puuttuminen, syrjintään ja rasismin puuttuminen on todella tärkeää, koska pahimmassa tapauksessa se voi pilata sen henkilön loppuelämän. Sitä on vaikea käsittää, jos ei sitä ikinä kokenut. Ja se, että joku joutuu sen syrjinnän tai rasismin kohteeksi, niin oikeasti voi pilata hänen itsetunnon, hänen niin kuin tulevaisuuden niin työelämässä kuin normaalielämässä. Niin se on todella tärkeää puuttua siihen hyvissä ajoin. Me voidaan jalkapallon kautta vaikuttaa. Meidän pitäisi vaikuttaa paljon enemmän, mitä me tähän mennessä ollaan vaikuttaneet niin jalkapalloilijat kuin jalkapallon koko yhteisö. Että meidän näkyvyys, jos mietitään täällä Suomessa pelaavia pelaajia, se on tietyllä tasolla, mutta jos mietitään kansainvälistä tasoa, niin se näkyvyys on todella laaja ja suurta. Että kyllä meidän pitäisi ottaa siihen paljon enemmän kantaan, ei vaan tähän syrjintään ja rasismiin, vaan ihan yleisiin maailman niin kuin asioihin, mitä täällä tällä hetkellä tapahtuu. Että kyllä meillä on iso vastuu ja me ei olla mun mielestä kannettu sitä sillä tavalla, millä meidän kuuluisi kantaa. Että niin kuin nyt on tärkeä viikko, Pride-viikko, mutta se ei tarkoita sitä, että vaan yhden viikon kannetaan ylpeänä tasavertaisuuden nimissä olevaa tai symbolisoivaa kapteeninauhaa, että kyllä meidän pitää niin kuin kantaa sitä aina ylpeänä ja kapteenin varsinkin olla heti ensimmäisenä niin kuin auttamassa ja tuomassa asioita esille, jos niistä kuulee kentällä tai kentän ulkopuolella. Että kyllä jokainen niin kuin on tässä niin kuin vastuussa ja itse kapteenina koen sen työn todella tärkeänä. Moi, mun nimi on Jesse Öst ja olen maalevahti SJK:ssa. Mun mielestä kiusaaminen on, että joku ei saa olla mukana leikeissä tai peleissä ja että sitä haukutaan tai nimitellään. En ole itse kokenut kiusaamista jalkapallossa, mutta olen nähnyt mun vanhoissa jalkapallo- tai junnujoukkueissa. Jos koet kiusaamista, niin sano heti vastaan, että jalkapallossa tai se ei kuulu jalkapalloon. Sen jälkeen voit mennä puhumaan valmentajan tai vanhempien kanssa. Juuri tätä, mitä juuri tehdään nyt, että somen kautta saadaan sitä vähän enemmän pois. Ja vaan, että jalkapallossa tai kiusaaminen ei sovi jalkapalloon. Todella tärkeää punainen kortti kiusaamiselle. Vaikka Mamate Hradeckina pelaan SJK:n edustuksessa ja mun mielestä kiusaaminen, syrjintää, nimittelyä, joukkueen ulkopuolelle jättämistä, sitä rasismia, kaikkea tuommoista haukkumista, että mun mielestä se ei kuulu ollenkaan jalkapalloa tai muutenkaan elämään. Mä en itse asiassa ikinä oikeastaan ole kokenut jalkapallossa kiusaamista, mutta se on hyvä niin, että tietää, että on myös semmoinen ympäristö, mihin voi tulla vapaasti ja ei ole mitään pelkoa siitä, että kiusataan. Jos kokee kiusaamista, niin mun mielestä siitä pitää sanoa ja siinä on helpompi olla monta ihmistä kuin yksin, vaan että siitä helpompi puuttua. Jalkapallon kautta voi
voi puuttua kiusaamiseen ehkä sillä tavalla, että ottaa kaikki niin kuin mukaan siihen toimintaan ja ei jätä ketään ulkopuolelle. Mulla on tosi tärkeää katsoa sitä nauhaa, että se on tosi tärkeä juttu, että puututaan rasismiin ja kiusaamiseen muutenkin. Tultiin SIK:n edustuksen kapteenistoon ylpeänä ojentamaan teille erittäin tärkeää kapteeninauhaa, joka symbolisoi tasavertaisuutta ja taistelee kaikkea tämmöistä rasismia vastaan. Niin, tämä on todella tärkeä nauha kantaa. Kantakaa sitä ylpeänä, niin kuin varmasti tuutte tekemään. Moi! Ole hyvä! Ole hyvä! Kiitos.